Pogostan kyläradio. Talviharrastuksista hiihto tuntuu olevan suosituimpia lajeja, ja Ilomantsi on varsinainen hiihtopitäjä, missä Pogostan hiihtoja on hiihdetty yli 40 vuotta, ja jo päiväkotilapset käy hoitopäivienkin aikana hiihtämässä. Koulussa hiihtokausi on juuri alkanut, mutta tänään 21. helmikuuta hiihdetään jo kauden viimeisiä lasten hiihtokisoja. Radio Pogosta lähtikin kuulostelemaan lasten hiihtokisojen tunnelmia. Tässä mulla on pikkuinen Joonas Kettunen haastateltavana. Minkä ikäinen olet? 4-vuotiaana. Minkälaista on hiihtää täällä kisoissa? Kiva, kun saa aina jonkun pussukan. Jonkun pussukan sitten aina saa sen jälkeen, kun hiihtäni? Niin. Hyvä, onnea hiihtoon, Joonas. Kiitos. Heidi Hassinen ja Salamari Kurke. Miten pitkään teidän lapset on käynyt näissä hiihtokisoissa? No meidän Senni on käynyt varmaan pari-kolme talve. Meidän Eevillä on 3. talvi. Käyttäkö te joka ikisessä kisassa aina? No ollaan ilmoittauduttu joka kisaan, että käydään kyllä, jos ei sairastu tai muuta. Että se on semmoinen juttu, mihin yritetään aina päästä. Meillä sama juttu. Ekat kisat jäi väliin, kun oli kippeenä, mutta yritetään käydä jokaisessa. Kuvalkaas vähän tätä hiihtokisojen tunnelmaa. No onhan täällä aika hyvä tunnelma ja se on aina ihana huomata, miten paljon lapsia on Ilomantsissa, sit, kun on tämmöinen niin kuin hiihtokisa tai joku tapahtuma. Että en usko, että kaikki välttämättä tietääkään, mikä kuhina täällä käy, jos ei ole koskaan ollut tämmöisessä hiihtokisassa mukana. Ja erityisesti pieniä lapsia on paljon, että se on kyllä kiva. Toivoisi varmaan enemmänkin niitä isompiakin mukaan kisoihin. Miten teillä valmistaudutaan kisoihin? No, tällä tasolla niin hirveästi kyllä vielä valmistauduta, että siinä on niin kuin se ehkä osallistumisen ja tekemisen riemu. Et toki syyä hyvin ennen lähtöä, että jaksettaa hiihtää ja vähän ehkä katsottaa keliä, että mitä puettaan päälle, mutta siinä oikeastaan se. No meillä käydään pari kertaa yleensä niin kuin aina viikolla hiihtämässä muutenkin ennen kisoja ja sitten yritetään pitää se semmoisena mukavana, että ei niin kuin liian vakavaa, että tärkeintä on se, että osallistuja tekee parhaansa. Onko palkintopaalille pääseminen se tärkein juttu? No kyllähän se lapsille aina on semmoinen, että ne sitä tavallaan odottaa, että olisi 3 joukossa ja saisi sen mitallin, mutta tietysti kun kaikki saa sen jonkun pussukan tai munkki palkinnon, niin on kyllä siitäkin hyvillä, että totta kai se mitalli olisi aina kiva, mutta kyllä se pussukkakin on semmoinen tärkeä. Ehkä se on se tärkein kuitenkin siinä. No itse olen hiihtänyt lapsena, käynyt näitä samoja hiihtokisoja. Niin on niin kuin pienestä pitäen viety sinne hiihtoladulle ja harrastettu eri aktiviteetteja ja yritetty kannustaa siihen, että se on kuitenkin semmoinen hyvä ulkoilmaharrastus. Ja sitten kun ekan kerran uskaltautui sitten lapsi sinne kissoihin, niin sitten siitä on käynyt. Mutta sitten just esimerkiksi toinen lapsi, niin vaikka tykkää hiihtämisestä, niin ei halua hiihtokissoihin, että ei ole sit sitä semmoista kilpailuviettiä. Onko tämä teidän perhettä yhdistävä harrastus? No on se sillä tavalla yhdistävä, että yritetään kuitenkin perheenäkin käydä hiihtämässä. Ja sitten esimerkiksi hiihtokisa on semmoinen, että se on niinku viikolla ehkä yksi ainoista semmoisista harrastuksista, missä kaikki on sitten yhdessä koossa, eikä vaan, että toinen vanhempi kuljettaisi jonnekin harrastukseen. Julia Kettunen, kuinka monta vuotta sä oot käynyt näissä hiihdoissa? Varmaan joku 11 tai 10, nyt täytän 12 kohta. Kerropas vähän sen tunnelmia, kun sulla on noin pitkä kokemus, että minkälaista on hiihtää? No riippuu ilmasta. Viimeksi oli tosi hankala ilma, semmoinen rakkeinen ja kävi naamaan sitten aika pahasti, mutta on se aina hauskaa sitten loppujen lopuksi. Mikä siinä on hauskaa? No jos saapii paremman ajan kuin itse ennen ollut. Eli omat enkat? Kyllä, joo. Kyllä, ja tänähän on erittäin hyvää sää hiihtää. Onnea hiihtoon, Julia! Joo, kiitos.
Juuso, kuinka monta vuotta sä oot hiihtänyt näissä lasten hiihtokisoissa? On tämä varmaan nyt, olisiko 4. vuosi vai 3. Ootko tänä vuonna kaikissa kisoissa jo käynyt? En ole ekassa käynyt, kun olin kippenä sillä ekalla kerralla. Missä muissa hiihtokisoissa sä oot käynyt hiihtämässä kuin näissä lasten kisoissa täällä Ilomantsi-liikuntahallilla? No ainakin noissa kansallisissa tulee Pärnällä ja sitten Kitteellä ja Hammaslahdessa on käynyt ja sitten täällä Ilomantsissa myös. Ootko hyvin menestynyt näissä kisoissa? Joo, on me sillä Kitteellä ollut toinen perinteisen vitosilla ja silloin Pärnällä olin 4. ja sitten Hammaslahdessa voitin. Hienot saavutukset. Onko sulla tulevaisuuden näkymiä hiihdon suhteen? No joo, kyllä, että yrittää panosta tähän enemmän, että jos ei Suomen tasolla pärjäs. Niin missä sä oot saanut aikoinaan kipinän hiihtoon? No varmaan siitä, kun iskä ja äiti vei niin ihan lapsena sinne ladulle, niin sieltä varmaan se on tullut sitten. Muistatko, minkä ikäisenä olit ekaa kertaa ladulla? En muista. Varmaan aika taaperana. Muistako isä? Varmaan 2-vuotiaana oli. Juha Jormanainen, sä oot yhtenä työntekijänä täällä hiihtokisoissa. Ketkä kaikki tahot on järjestämässä näitä hiihtoja? No Ilomantsin yritykset, muun muassa tänä päivänä, niin Neste Ilotuuli on niin yksi tämä sponsori näille kisoille. Että kyllähän tässä on talakotyöläisistähän tämä koostuu suurimmassa osaksi. Nämä tämmöiset kisat aina. Kyllä. Että nytkin täällä on talakoporukka, niin ihan 20 vaatii aina tämmöinen ajaottoa ja lähettäjiä ja sitten makkaranpaistoa ja muuta. Tämä on talakotyötä. Ja sitten palkinnothan aina niin maksaa tämmöinen joku osuuspankki. Aina on eri järjestäjä. Osuuspankki ja nyt on Neste. Ja sulle on tänä iltana mikä homma? No voiteluhomma on tässä yhtenä voitelijana näitä lasten suksia voidella. Kyllä varmaan 20 paria on tänä iltana jo voideltu tässä. Ollaan tässä makkaranmyyntipisteellä. Kysytään miehiltä, montako makkaraa menee aina illan aikana? Sitä menee varmaan semmoinen kaupan valakkeen laatikko ja siinä on 30 kiloa varmaan. Montako kuppia menee illassa mehua täällä? No tänään menee varmaan 100 kuppia, kun hiihtäjiä on yli 90. Eli töitä riittää? Töitä riittää, ilman muuta. Täältä löytyy seuraavat miehet haastateltavaksi. Antti Silva. Saarilaisen Rami. Montako vuotta on nämä lasten hiihtokisat pyörinyt Ilomantsissa? Äsken me just sottailtiin, että jo yli 40 vuotta hyvän matkan. Viikko sitten oli niin 84 osallistujia. Ja eka kisossa oli vähän yli 100. Mikä on lasten ikähaitari täällä kisoissa? Mitä on pienimmät iältä? Mä oon 4-vuotiaita. On 3-vuotiaita. Vuodekin. Ja mitkäs nämä matkat onkaan? Onko ne 300 metriä, 600 metriä, kilometri, 2 kilometriä ja 3 kilometriä? Aina ikähaitarin mukaan. Niin, sitten näillä pienimmillä eihän ne hiihä, kun tässä oli pari sataa metriä kentällä tässä. 300 metriä. Niin on. Ja isä ja äiti saapuu olla mukana siinä. Riittääkö sukset, sauvat ja monot? Ne on tärkeitä. Niin, ne on tärkeitä. Siitä on lähettävä. Sitten rahakysymyssä se on monta kertaa. Mutta sen verran sanoisin, että yleensä suosittelisin kyllä monosukset aina, että ei niitä kenkien päälle. Aina se on parempi, että lapsellekin kuusi vähän paremmat niin, välillä. Ja siinä on kunnon side. Niin, kunnon side, että ei niitä remmisiteitä. Yhdelläkin näkyy, että sillä on niinku vyötäröasti sauvat ja sillä on hankala hiihtää pesu eteenpäin ja kenkä sitten ei ole hyvä. Ei tarvi ostaa mitään kalliita vehkeitä, mutta ne on vaan toimivat ja kunnolliset ja sopivat, ennen kaikkea sopivat. Ja jos ne lapsi kasvaa niistä ohite, niin niitä pystyy vaihtamaan ja tuosta vaihtopörssistä kyllä saamaan aina, vie sinne vanhan ja ottaa sieltä toisen vähän isomman suksen tilaa. Mik-
mikä hiihtämisessä on kivaa ja miksi voisit suositella sitä muille? Että niin kuin saapii huolta omaa kuntoa ja sitten, että voisi suositella sitä muille sille, että niin kuin vaikka perhe niin kuin käypi yhdessä aina hiihtämässä, että niin kuin vaikka yhteistä aikaa. Hyvää urheilua ja saa paljon ulkoilua ja liikuntaa. Jaloille hyvä treeni tulee. Se hiihtoharrastus on niin kuin meidän mielestä hyvä harrastus ja siihen on kannustettu, että isä hiihtää meillä ehkä niin kuin enemmän kuin minä itse en pysty hiihtämään. Ja sitten ukki on myös semmoinen kova kannustaja tähän hiihtoharrastukseen. Sitten näiden hiihtokisojen lisäksi hiihtokoulu on ollut tosi hyvä lisää niin kuin tähän hiihtoharrastuksen tukemiseen. Just on hyvä, että lapselle on niin paljon harrastuksia Ilomantsissa. Että on niinku se valikoima tosi laaja ja saa ihan miettiä, että minne sitä menisi, että kaikessa ei pysty käymään, niin toivoisi toki jatkossakin, että se olisi yhtä aktiivista ja ne harrastukset ei lopahtaisi, koska on pieneksi paikkakunnaksi kyllä tosi paljon tekemistä. Maukkula Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esiintyjäkaari. Ukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvaran tietä kilometri ja halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.